Chili Ile terve. Kasvualusta testi käyntiin. Mä tuossa vuoden alussa julkaisin video, jossa mä kerroin, että Piolani lähti sponssaan kanavaa ja antoi mulle niitten kasvusammalta testiin. Mä silloin videossa sanoin, että en vielä laita niitä chilejä itämään, koska mä laitan semmoista chiliä kuin sugarras, joka on pakkatumi. Niin sitä nyt ei ihan tammikuussa eikä nyt ihan välttämättä pakolla helmikuussakaan tarvis idättää, että ne pakkatumikerkiä kasvaa vähän myöhemminkin, mutta nyt on ihan hyvä sauma, niin laitetaan nyt te testisilit itämään. Sugar rush. Tulipa hienosti lausuttua. Sugar rush on kuitenkin siis tämä, millä lähde testiä tekemään, on pakkatumi. Niin pakkatumit on silleen, ne on aika helppoja kasvattaa, niin tällä on ihan hyvä testi tehdä. Elikkä jos et tiedä mistä minä, että mitä se solokkaa siellä ja mistä on nyt kyse, että on aikaisempaa videota nähnyt, niin siis Piolani lähti sponssaamaan mua ja antaa heidän kasvusammalta testiin. Ja testailen vähän, että kasvaako sillä verrattuna kookoskuituun, niin mitenkä hyvin. Jolloin lajikehan pitää olla totta kai sitten sama, että kisa on rehti niin sanotusti, niin laitan nyt sitten, mä en tee tämän kuin kahdella chilillä. Tiedän kyllä, että se nyt ei hirveästi pysty päättelemään, kun on testissä niin vähän niitä, mutta testailla on nyt kuitenkin ja mulla ei kerta kaikkiaan tilaa riitä sitten tekemään tätä useammalla. Näitä on useammallakin videolla näyttänyt kookoskuitukuutioita. Näissä on pariksi viikkoa ravinteita, kookoskuitua ja pikkusen multaa. Todella käteviä idättämään. Sain nämä VP-luksilta. Nämä nyt ei ole tosiaan sen ihmeellisempiä tuolla reikävalmiina, niin pikkusen voi niinku tikulla auttaa sitten sitä siementä sinne vähän se syvemmälle. Ja ei muuta kuin yksi siemen per yksi tämmönen. Niin hyvää tulee. Laitetaan totta kai nyt sitten itämään useampia, että saadaan sitten, jos sattuu vaikka, että ei esimerkiksi idä. Kappas, mulla on vielä vaija tuo. Lyhyellä matikalla laski siemenet oikein hyvin, niin laitetaan nyt sitten nuo kaikki. Tosiaan mä niin kuin sanoin, en tarvitse näitä kuin kaksi, mutta kannattaa idättää aina pikkusen enää sen, mitä sä tarvitset. Jo ensinnäkin sen takia, että jos sattuu, että ne ei lähde itämään. Ja sitten se, että niin sitten kun mulla on useampi vaihtoehto, mistä valita, niin mä pystyn katsomaan semmoset, mitkä on mahdollisimman, niin kuin, mahdollisimman samaan aikaan ittää kautta on samaan kokoisia, sitten kun lähdetään näitä kahta siirtämään sitten siihen seuraavaan ruukkuun. Tässä nyt ei sinällään ole mitään ihmeellistä. Sitten tää on niinkin helppoa, että vettä vaan päälle. Tää tosi nopsaa imasee ne veet tuonne. Ei saa kastella niinku likovesimäräksi, mutta kuitenkin kauttaaltaan kastella, että se kastuu kokonaan. Kuivua tämä ei saa. Se, jos se lähtee se chili, tai siis kun se siemen lähtee itämään, niin jos se siitä sitten pääsee kuivumaan kerrankaan, niin se kyllä kuolee siihen, jolloin ei saa, niin kuin sanoin, ei saa päästä kuivuun tää, että mutta missään nimessä ei saa myöskään likovesimärkiä nämä olla. Sitten vaan nostellaan se astiaa ja tuohon kelemu päälle, niin hyvää tulee. Valuana ei oikeastaan tosiaan tässä vaiheessa tarvitse, mutta hetikö siellä pikkusen viheriää näkyy, niin silloin jo siitä lähtien valua sitten tarvitte. Sitten tosiaan kelemu vielä päälle.
Se nyt ei kameraan näy, mutta mä tökkiin vielä pikkusen reikiä tuohon keremuun sitten, että pääsee vähän ilma kiertää. Ja kannattaa sitten kerran pari päivässä tuota auki käyttää, että sillä pikkusen pääsee ilma kiertää. Nyt on testi sen verran alussa, että tässä nyt ei ihan hetkeen mitään ihmeellistä tämän suhteen tapahdu, mutta tuun tässä kevään mittaan tekemään videoita sitten sitä mukaan, kun nuo tuolla kasvaa ja testi etenee, niin tuun tekemään tästä sitten videoita. Kiitos Violanille, että antoi sponssas mulle tuolta kasvusammalta, ja kiitos Haapanen Jarno, että sai ylipäätään Violanin mukaan. Ja no, rokotothan nyt ei sinällään tähän testiin millään tavalla liity, mutta sielläpä niitä rokotoja nyt sitten on. Kaikki lähti itämään. Nämä kolme on niitä Montifareja ja perukuskua on sitten nämä loput kolme. Niin, ja katsotaanpa nuo kaksi on sen verran pientä, että emme käytä niitä. Ja näistä selkeästi tuo on isompi. Ja näistä kahdesta Montifarista nyt sitten, niin tuossa on ihan aavistuksen enemmän, tuolla on ihan pienet. Jos saan kuviin, niin saako tuo tarkennettua, niin siellä näkyy yksi tuommoinen pikku lehtipari enämpi. Elikkä nämä nyt olisi sitten tosiaan parhaiten kasvaneet. En ota sen enempää kuin yhden per lajike, koska mulla loppuu muuten tilaa kesken, niin lähemmän nyt laittaa sitten rokotoja ruukkuihin. Tällä siis ei ole mitään tekemistä sen mun kasvualuista testin kanssa, mutta otan nyt samalle videolle kuitenkin, kun tuohon tähän 2018 kautta se liittyy. Elikkä seuraava ruukunvaihto, tuolla näköjään vanha merkintä, otetaan se pois. Tämmönen pikkuruukku ja täällä mulla on ihan kookoskuituperliittiä hyväksi havaittua kasvualustaa. Pannaan pikkusen tuonne pohjalle sitä. Noin. Ja mitenköhän mä saisin sen vähiten mäskäämällä. Ja sitten tosiaan, kun vielä vinkkinä on, minä tämän ennenkin näyttänyt, mutta niin hyvä. Pikkusen puristellaan täältä näin vähän tuota juuripaakkua irti. Ja sormet harallee sitten tuonne varren väliin, että tuetaan sitä samalla. Ja sitten vaan raakasti ympäri, niin noin se lähtee ja pikkusen se murustaa, mutta se ei haittaa mitään. Istutetaan tietenkin se syvemmälle, että me saadaan täältä sitten tällä kasvualustalla sille niinku tukia. Itse siitä kasvualustasta kannattaa piettää tästä varresta näillä sormilla kiinni, että se pysyy pystyssä, ettei se nyt kellaha nuritte. Ja sitten vaan varovasti täytellään tuo. Tässä vaiheessa nämä pienet silit on hyvin hentoja. Nämä saa herkästä katki nämä varret, mutta sitten kun se sili kasvaa ja seuraavan ruukunvaihdon teet, niin se on jo sitten sen verran paljon vahvempi, että se ei ole enää ihan niin hellävarasta käsittelyä tarvitse, mutta ei tietenkään runtata silloinkaan kannata. Vähän meni turhan sivuun tuo, mutta ei se haittaa mitään. Noin, ensimmäinen on siinä. Niin kuin sanoin, pikkusen meni mulla laitaa, mutta ei se haittaa mitään. Ja kannattaa mahdollisimman syvälle se istuttaa, niin se saa tukia se sili siellä. Ja sitten toinen.
taas tuonne pohjalle valmiiksi. Pohjalle valmiiksi pikkusen tuota kasvualustaa. Ja sama homma. Puristellaan vähän se sitä irti tuolta ja taas sormet tuonne ja setti ympäri. Nyt itse asiassa nyt saan varmaan ihan hyvin tuohon näkymään. Tuolla jo näkyy sitä, että se on juuria kasvattanut tuolta jo irti siitä alkuperäisestä idätyskuutiosta, niin silloin se ruukunvaihto on paikallaan. Ja taas noin sinne ja pidetään. Nätisti tuetaan tätä ensin tässä. Ja varovasti sitten tuota kasvualustaa sinne kookoskuitua. Ja se meni jo huomattavasti paljon paremmin tuohon keskelle. Ja niin kuin äsken sanoin, niin mahdollisimman syvälle siten, että nämä alimmat lehdet, nämä on sirkkalehdet, mitkä tässä nyt on, niin nämä alimmat lehdet on tuossa ihan pinnalla sitten, niin se saa tosiaan tuo hentovarsi saa tukia sieltä, niin sen on hyvä lähteä tuosta kasvamaan sitten. Siinäpä sitten nuo tämän kauan rokotot kasvaa. Nyt tietenkin kun ruukunvaihto on tehty, niin annetaan olla pari kolme päivää se varjossa vähän sen, että saa rauhoittua. Koska ruukunvaihto on aina silille pikku niin sanottu shokki, niin nyt jos sen menee tuuttaan tehokkaan valo alle, niin voi heikosti käydä, niin nostetaan nuo pariksi päivää varjoon. Kun silloin aikaisemmallakin videolla mä siitä noista rokotosta puhuin, niin sisällytin nyt ihan huvi ja urheilun vuoksi tähän. Ei oikeastaan tällä erää muuta. Minä oon Chili Ile ja ei se polta päästä.